4F-vihko on sähköinen muistiinpanovihko. Muokkaustilaan siirrytään kynäkuvaketta painamalla. Vihon sivu koostuu otsikosta ja sivulle lisättävistä erityyppisistä sisällöistä. Muokkaustilan paletista on valittavissa erilaisia sisältötyyppejä. Sisältöpaletin voi halutessaan irrottaa kelluvaksi tai tiladokoida ikkunan alalaitaan tai vasempaan sivuun. Kirjoitetaan sivulle otsikko. Sisältö lisätään sivulle harmaina vaakapalkkeina näkyviin paikkoihin. Sisältötyypin voi raahata paletista paikalleen. Tekstielementtiin voi kirjoittaa tavallista tekstiä. Tekstin sisällä matematiikkatilaan siirrytään Ctrl+M näppäin yhdistelmää painamalla. Matematiikkatila toimii samaan tapaan kuin Abitin vastauskentässä, ja erikoismerkkejä voi kirjoittaa joko matematiikkapaneelin avulla tai suoraan LaTeX-komennoilla. Matematiikkatilasta pääsee ulos nuolinäppäimillä siirtymällä. Toinen tapa lisätä sisältötyyppi sivulle on valita halutussa kohdassa oleva harmaa vaakapalkki aktiiviseksi hiirellä ja sen jälkeen klikata halutun sisältötyypin kuvaketta paletissa. Tämä tapa vaatii vähemmän tarkkuutta kuin raahaaminen. Yhtälöympäristö on matemaattinen sisältötyyppi, jolla voidaan kirjoittaa esimerkiksi yhtälön ratkaisuja tutulta näyttävässä yhteisösuuruusmerkin ympärille keskitetyssä muodossa. Kentästä seuraavaan voi siirtyä näppäimistöllä joko sarkain eli tabulaattorin näppäimellä tai enteriä painamalla. Ratkaisun vaiheelle voi kirjoittaa perustelut reunaan 2 pystyviivan oikealle puolelle. Perustelukentässä voi tarvittaessa siirtyä matematiikkatilaan dollarinäppäimellä. Uusi rivi syntyy automaattisesti, kun viimeisessä kentässä painetaan Enter-näppäintä. Uusi rivi tulee oletuksena tyhjänä, mutta Shift-Enter-yhdistelmällä uudesta rivistä tulee edellisen kopio. Tämä helpottaa erityisesti pidempien kaavojen kanssa, jolloin ei tarvitse kirjoittaa samaa kaavaa uudelleen. Halutessaan rivejä voi lisätä ja poistaa myös hiirellä rivin alussa ja lopussa näkyvien plus- ja roskiskuvakkeiden avulla. Ratkaista malliksi yksinkertainen yhtälö. Vihon katselutilaan siirrytään silmäkuvakkeella ja takaisin muokkaustilaan pääsee kynäkuvakkeella. Vihossa voi olla useampia sivuja. Lisätään uusi sivu otsikon alla olevalla kuvakkeella. Sivujen välillä liikutaan vihon yläreunan navigoinnilla, joko sijaintipalkista raahaamalla tai seuraavalle ja edelliselle sivulle vievillä nappuloilla. Kirjoitetaan uudelle sivulle uusi otsikko. Lisätään raahaamalla uusi rakenteinen päättelyketju. Rakenteinen päättelyketju on matemaattinen väline, jolla voidaan esittää mutkikkaitakin laskuja ja todistuksia rakenteisesti. Käytetään sitä nyt saman yksinkertaisen yhtälön ratkaisemiseen kuin edelliselläkin sivulla. Kirjoitetaan alkuperäinen yhtälö ensimmäiseen termikenttään. Enter-näppäimen painallus luo ketjun askeleen ja kopioi yhtälön valmiiksi seuraavaan termikenttään sekä siirtyy seuraavaan täytettävään kenttään. Kirjoitetaan yhtälöiden väliin niiden välinen relaatio eli ekvivalenssi sekä askeleen perustelu. Tekstimuotoisessa perustelussa siirrytään taas matematiikkatilaan dollarimerkillä. Muokataan askeleen jälkimmäistä yhtälöä perustelun mukaisesti.
Enterin painallus luo taas seuraavan askeleen ja täyttää siihen valmiiksi relaation ja termin. Jatketaan perusteluiden kirjoittamista ja yhtälön muokkaamista, kunnes ratkaisu on valmis. Sisältöelementtejä voidaan lisätä ennen tai jälkeen minkä tahansa sivulla olevan elementin. Aina harmaan vaakapalkin kohdalle. Lisätään tekstisisältö. Sisältöjä voi järjestellä sivulla raahaamalla niitä sisällön vasemman yläkulman kuvakkeesta ja tiputtamalla sen halutun vaakapalkin kohdalle. Lisätään sivun loppuun vielä funktiopiirturilla alkuperäisen yhtälön vasemman ja oikean puolen lausekkeiden kuvaajat. Lisätään vielä suorien leikkauspisteeseen punainen piste. Kirjoitetaan pisteen x-koordinaatiksi yhtälön ratkaisuna saatu arvo ja y-koordinaatiksi jälkimmäinen yhtälö sijoitettuna x-arvolla 3. Tarkastellaan vielä ratkaisua katselutilassa. Kun tehtävän ratkaisu on saatu kirjoitettua, voidaan ratkaisu viedä Avitti-järjestelmän vastauslaatikkoon seuraavasti. Katselutilassa klikataan hiirellä haluttua sisältöä, esimerkiksi tekstielementtiä, jolloin se aktivoituu. Aktiivisella elementillä on vaaleanharmaa korostus taustanaan ja sen oikeassa reunassa on kopiointikuvake. Kopiointikuvakkeeseen voi tarttua hiirellä ja sen voi rahata Avitin vastauslaatikkoon. Teksti kopioituu vastauslaatikkoon mukaan lukien tekstin seassa olevat matemaattiset kaavat. Kaavat ovat muokattavissa Avitin vastauslaatikon normaalilla kaavaeditorilla. Myös yhtälöympäristön voi raahata samalla tavalla vastauslaatikkoon, jossa se näkyy yhtenä suurena kaavana. Kuitenkin, jos yhtälöympäristön tuottamaa kaavaa yrittää muokata vastauskentässä, osaa se näyttää vain kaavan tuottavan latex-tekstin. Siksi yhtälöympäristöä kannattaakin muokata 4F-vihossa ja tarvittaessa tuoda sieltä raahamalla uusi versio vastauslaatikkoa. Päättelyketjua ei voi toistaiseksi raahata suoraan vastauslaatikkoon, mutta siitä voi halutessaan ottaa kuvakaappauksen, joko Avitin kuvakaappaustyökalulla tai vihon sisäänrakennetulla toiminnolla. Kuvakaappaus liitetään vastauslaatikkoon leikepöydältä normaalin tapaan Ctrl+V-näppäinkomennolla. Funktiopiirturilla piirretyn kuvaajan voi tuoda vastauslaatikkoon raahamalla. Tällöin mukaan tulevat vain itse kuvaajat, ei funktiolistaa. Luodaan kolmas sivu ja tarkastellaan muita sisältötyyppejä. Taulukko on tarkoitettu erityisesti matemaattisten taulukoiden
tekemiseen. Lisätään taulukkoon tarvittava määrä rivejä ja sarakkeita. Lisäykset punaisilla plussilla ja poistot sinisillä miinuksilla. Kirjoitetaan vaikka taulukko x:n arvoista ja niitä vastaavista y:n arvoista. Taulukolle voi valita vielä ulkonäön muutamasta erilaisesta tyylistä. Ja taulukko katselutilassa. Tehdään merkkikaavio. Lisätään tyhjään merkkikaavioon tarvittavat osakaavat ja niiden nollakohdat. Osakaava, nollakohtien lukumäärä ja nollakohdan arvo sekä lisäys merkkikaavioon. Toinen osakaava. Toisen asteen yhtälöllä on 2 nollakohtaa, syötetään nollakohdat ja lisätään kaavioon. Valitaan osakaavalle sen tyyppi, nouseva suora, ja merkitään sen positiivisuus ja negatiivisuus nollakohdan eri puolilla. Toinen osakaava on ylöspäin aukeava parabeli 2 eri suurella nollakohdalla. Lisätään kaavan merkki eri väleissä. Kirjoitetaan osakaavoista koostettu kokonaisuus ja päätellään sen merkit eri väleissä parillisuussäännöllä. Lisäksi nimittäjän nollakohta on kokonaiskaavan epäjatkuvuuskohta, joten merkitään se merkkikaavioon kelvottomaksi. Valitaan tarkasteltavan epäyhtälön tyyppi ja merkitään vastaukseen kuuluvat välit sekä välien päätepisteet, joko avoimilla tai suljetuilla päätepisteiden symboleilla. Lisäksi merkkikaavion alle voi halutessaan kirjoittaa vielä kuvatekstin. Taulukko- ja merkkikaaviosisältöjä ei voi toistaiseksi raahata vastauslaatikkoon, vaan niitä voi käyttää kuvakaappausten avulla. Lisätään vielä yksi sivu ja sinne geometriakuva. Geometriatyökalulla voi piirtää joitain geometrisiä peruskuvioita, kuten pisteitä, janoja, suoria, ympyröitä, monikulmioita sekä kulmia. Piirretään ympyrä, sille säde sekä sädettä vastaan kohtisuora tangentti. Kunkin piirtotyökalun vaiheittainen käyttöohje on luettavissa piirtoalueen alapuolella. Klikataan ensin ympyrää ja sen jälkeen pistettä, jonka kautta tangentti piirretään. Valmis. Nuolityökalulla piirtoalueella olevia alkioita voi siirrellä ja valita. Valitun piirtoalkion tiedot näkyvät kuvan oikealla puolella. Vaihdetaan suoran väriksi violetti. Alkion tietojen alapuolella on luettelo kaikista alkioista. Valitaan ympyrä ja vaihdetaan sen nimi.
Katsotaan geometriakuvaa katselutilassa. Vaihdetaan vielä sivun otsikko. Katselutilassa kuvan alkiot ovat siirrettävissä, mutta muutokset eivät tallennu, ja sivuvaihto palauttaa kuvan muokkaustilassa tallennettuun tilaan. Geometriakuvan voi myös raahata vihosta vastauslaatikkoon, johon se tallentuu piirtoalueesta otettuna kuvana.